No hello, hello! Eli tässä nyt tulee tämä video tuosta mm, amfetamiinista, mitä te äänestetti, äänestitte. Seuraavaksi sitten tehdään video lyrikasta, koska se sai toiseksi niitä ääniä. Ja tota, jos te sitten vielä kaikki käydä äänestämässä mun, mun uh, YouTube-sivujen yhteisövälilehdestä, siellä on se... Uh, äänestys, niin käykää äänestämässä te, jotka ette ole vielä äänestänyt, niin haluamanne kolmanneksi, mikä tehdään. Tai okei, okay, sovitaan, että äänestätte, minkä te haluatte tehdä tämän amfetamiinivideon jälkeen. Mä edelleen teen tämän käsikirjoittamatta siksi, koska mä en halua mitään Wikipedia-tietoa lukea, koska mä uskon, että teistä siellä moni, jotka seuraa tätä tietää, peruskaavat tämmöiset amfetamiineista. Ja amfetamiiniahan on niinku sulfaattimuodossa, sitten on, monesti on ollut tahnamuodossa. Mikäs paska on? Joo, tahnamuodossa. Sitten on ollut tota... <coughs> öö, no... Sitten on ollut myös semmosena kiveenä, ei metana, mutta mä, mä en puhu nyt metamfetamiinista, vaan amfetamiinista. Ja tuota, annoskoot amfetamiinissa Lääkinnälliset, mä puhun nyt huumaavista annoksista. Mä voin tehdä erikseen lääkinnälliseen käyttöön video, mutta nyt niin kuin huumaavat annoskoot on hyvin vaikea kertoa tässä, koska prosentteista puhutaan monesti monissakin Dark Webin kaukoissa, että 70-60 amfea, mikä todennäköisesti on maksimissaan 30 prossasta, jos sitäkään, että ne prosentit on ainakin tuplattu ja tälleen. Joskus ne saattaa myös pitää paikkansa. Mutta itse ainakin olen semmoisen säännön oppinut, että aina voit ottaa tuota lisää, mutta koskaan et voi ottaa vähemmäksi. Esimerkiksi itse olen kokenut muutamat ö, laadukkaan amfetamiinin yliannostukset nokittamalla. Eli otin nokkaan, olisin, olisin ottanut kaksi kertaa 0,2 grammaa, eli 400 milligrammaa yhteensä. Ja mulla tuli semmoinen ne yliannostuksen oireet tuntee hyvin siitä, kun tulee semmoinen vanne pään ympärille ja kiristää, päätä särkee, tykyttää, vähän niin kuin horkkamaisia olotiloja palelee. Sulla on hyvä olla psykoottisia oireiluja. Ja tuota, amfetamiini on myös tämmöinen yksi aine, mikä muuttaa mun mielestä eniten ihmistä. Kun sitä narkkaa ja käyttää tosi usein. Esim. mun yksi hyvä ystävä psyvaltista meni aivan pilalle tällä. Siis sille, että meidän ystävyys ei ollut hänelle enää ystävyyttä ja näin pois päin. Näin päin pois. Ja mitäs muuta. Mutta sille, että jos ajatellaan, että jos sä ostat katuamfetamiinia, mikä on yleensä 7-17 prosenttista, täytyy olla hyvää jo, jos se on 17 prosenttista. Ja tota, sille, että Ot, alo, aloitat niin vähällä, ehkä joku vähän alle 0,1, eli 50 milligrammaa voisi olla hyvä testi. Silloin, jos se on tosi hyvääkin, niin ei pitäisi tulla yliannostusta. Mutta mä en voi luvata, koska kaikilla on oma keho, kaikilla vaikuttaa kaikki omalla lailla. Ja älkää myös ottako näitä neuvoja mitenkään kirjaimellisesti, että älkää menkö tekemään noita annoksia. Kyllä mä uskon, että itse tiedätte ja ottakaa selvää, on hyviä foorumeita www.psyvalt.net. Siellä on hyvää tietoa. Olevi, odota hetki. Sitten on Blue Light. Kirjoittakaa, mä en muista, oliko se bluelight.org. Mutta kirjoittakaa Googleen Blue Light. Ja sitten on Drugs Forum. Ja sinne Drugs Forum ja Amphetamine. Ja sitten on Reddit myös. Eli Reddit ja Googleen Reddit ja Amphetamine. <coughs> Ja amfetamiinin positiivisia vaikutuksia, mitä siltä haetaan, on semmoinen vireystilan aktivointi, eli sä pystyt painamaan, sä pystyt olemaan sosiaalinen, sulla on sosiaalinen olla, sit sä pystyt periaatteessa juttelemaan kelle vaan, ihan mitä vaan, mistä vaan, se, sitä, niin kuin se juttu ei lopu koskaan, mutta siinä on myös se sitten, että jos otat sitä vähäkään liikaa ja menet liian itse varmaksi, sä saatat alkaa änkyttämään ja sieltä ne psykoosit sitten pikkuhiljaa tulee esille, koska sun aivot käy ylikierroksilla ajatuksena verrattuna siihen, että sä et saa sitä sun ajatusta ulos sieltä enää, vaan Yliannostuksen merkki on myös se, että sun pää menee helvetin jumiin. Eli ne ajatukset on siellä, mitä sä haluaisit pukea sanoksi, mutta sä et osaa ehkä puhuakaan ja se tuntuu se puhuminen vaikealta ja ehkä vähän raivostuttaakin se tilanne. Ja tuota, tuota. Mä oon tehnyt tämän videon täysin valistusmielessä. Mun oma kanta amfetamiinista on semmonen, että lääkinnällisessä käytössä mä hyväksyn sen. Eli puhutaan tämmöisistä lääkkeistä, ehkäkö elman se, mikä on Lisdex-amfetamiini, mikä... Öö, on väärinkäyttö estetty sillä, että se imeytyy suolistosta ja muuttuu sieltä dexamfetamiiniksi, mitä taas on attentine-niminen lääke, dexamfetamiinisulfaatti, 5 mg ja 10 mg nappeja. Ne mä hyväksyn lääkekäytössä, mutta sitten taas omat kokemukset amfetamiinista on aika synkkiä. Että illat on toistanut aina itseään, koskaan ei mitään uutta mä rakastin siinä sitä valvomista ja sitä, kun aistit meni, niin jotenkin tarkoiksi. Mutta sitten taas se kääntöpuoli. Siitä tulee laskut. Ei muista juua. Yleensä pitäisi juua, nesteyttää itseänsä, ottaa vitamiineja. Kato, kun se kuluttaa. Samalla kun auto öljyt pitää vaihtaa tälleen, niin sit kun sä et syö, et juo, et ota sokeria, et ota suolaa, niin sit se aivot menee jumiin ja sä meet nopeammin psykoosiinkin. Ja mä varoitan nuoria, tää on liian vääristelevä aine, tääkin antaa aluksi tosi ihanan kuvan itsestäsi, semmosen, että sä voit tehdä mitä vaan, sä oot kuningas, sä oot niinku tunnet itsevarmuutta, mutta sit kun sä käytät sitä pitkään, se muuttuu vähän niin kuin opiaateissa, että sulla tulee siitä normaali olo, sä pystyt tekemään asioita sen voimilla. Eikö se ole aika hyvin kerrottu, tämä, vaikka mulla ei ole mitään niin kuin, käsikirjoitu, käsikirjoitettuna. Ja niistä annoksista on tosi vaikea puhua, koska ne on kaikki henkilökohtaisia. Että ottakaa selvää netistä ja vertailkaa ja... Tietäkää se, mistä te olette aineen hommannut. Amfetamiinia, katuamfetamiinia jatketaan niin paljon paskalla. On ihmisillä turvonnut kurkkuja, kun niihin on laitettu rotamyrkkyä. On kuullut myös, että Turun alueella jatketaan amfetamiini jollakin tappavalla aineella, että nistit saataisiin tapettua kaikki. Hyi, mä en, mä en arvosta, mä inhoan tuommoista tapaa. <coughs> ja jaa. Sitten hän muuta... No, tietenkin sitten ne haittavaikutukset on sitten edellä, että se euforia, hyvä olon tunne, ne oli niitä hyviä, energisyys, ei nukuta. No se nukkuminen on taas vähän, että jos sä tykkäät valvoa, niin sä voit yön touhuta, kuunnella musiikkia fiiliksissä ja musiikkihan sitä kokemusta sulla varmasti parantaa Varsinkin itsellä konemusiikki tekee sen tosi hyvin. Mutta jos mä en halua hehkuttaa, niin sekin on kääntynyt monesti mua vastaan. Ja haittavaikutuksia on sitten tosiaan ne, jos ottaa liikaa, niin sydämen tykytykset, öö, hikoilu, sitten hampaat puree yhteen, leuat menee jumiin, vähän niin kuin essoissakin. Sitten tota vainoharhaisuus, psykoosit tai psykoottisuus ja psykoosit. Joo, uolevi, ole rauhassa. Ja sitten tota, myös sit se nestehukka, mihin yleensä moni sit kuoleekin, että kun ei muista nesteyttää itseään, kun on niin vauhti päällä. Ja amfetamiinista käytetään äh, tämmöisiä lempinimiä kuin alakerta, alis, humina. Äh, äh, humina on kuullut semmoisen sanan jossain rappibiisissä. Mm. Äh, sitten tota, Pörri, speedi, mm, mitä, varmaan taivas on rajana tossakin, mutta tossa on näitä yleisiä, amppeli, ö, alakerta, no sen mä sanoin jo, öö... no joo, mutta eipä tossa, noilla nimillä on niin merkityksistä. Mutta sitten taas niinku siitäkin on tehty niin monia tutkariversioita. On tehty fluoroetyyliamfetamiineja, on fluoroamfetamiineja, mitkä on taas vaikea tunnistaa, jos sä et ole ennen käyttänyt näitä tutkariversioita, jotka on taas aivan paljon rajusti iskevämpiä. Itsellä on tullut viime vuoden aikana kerran semmoista vauhtia vastaan, mikä oli ihan varmasti jatkuvaa, jatkettu kloorietyyli amfetamiinilla, josta tuli niin saatanamoiset nousut. Mut se on nyt vähän off topicia jo. Mut mä toivon, että te tiedätte lähteenne, että mistä te jos on pakko hommata, muistakaa se lähde, onko se luotettava. Ja amfetamiini maksaa Darkwebissä dark webissä, se on about 25-55 euroa, sitten kadulla se on täällä pohjoisessa 50 euroa-60 euroa. Etelässä se on ollut sitä, ainakin silloin kun mä itse asuin Lahdessa, niin se oli 25-30, mutta nykyään se on varmaan 30-35-40 euroa. Mutta en tiedä, ajat muuttuu ja tota, amfetamiinia jatketaan yleensä kreatiinillä tai sitten tällä, tällä, tällä. Maltolla, moniatkaa Maltolla. Ja sitten on tämä yksi, mikä se on, mitä mä en saa nyt Voi vitsi, kertokaa te tonne alavoksiin se, mikä se on. Nää kaikki ei ole tarkoitettu suoneen ja se on myös Monella sokeripotilaalla malto on tosi huono, on saanut semmoisen käsityksen. Ja sitten piikittämiseen liittyy taas ne jutut, että kyllä se voi olla esimerkiksi siinä sun amfetamiinissa on HIV. Jos joku on ollut holtiton, joka on niitä siinä pussittanut, diileri on ottanut töyttä ja silloin roiskahtanut veripisara sinne, tämä nyt on ääripää, mutta sä voit saada siitä kamasta, kun sä sen tykität tai nokitat, niin jopa varsinkin tykittämällä, niin se HIV, että olkaa rakkaat nuoret valo, varovaisia, ja mä en oikein niin näe tässä positiivista, ehkä silleen, että jos opiskelee, niin lääkinnälliset annokset voi mennä, mutta mä en kehota ketään käyttämään, koska tällä on tosi moni, mä tiedän niin monta ihmistä, jotka on pilannut elämässä, ihmisistä tulee hirveitä rot. Ja ne ei välitä enää yhtään mistään. Niin kylmiä ihmisiä kuin olla ja voi ja se tuntuu pahalta kattoa. Se tuntuu sydämessä tosi karulta. Mä en itse aio ikinä palata semmoiseen. En ikinä, koska mä inhoan amfetamiinia. Mutta lääkinnällisessä käytössä se on ok ja mä aion tehdä lääkinnällisestä käytöstä videon myös. Mitähän tässä nyt sitten jäi? jäi kertomatta? Et sitä on monessa muodossa ja sitten miettikääpä se, kun se diileri jatkaa sitä jollakin kemikaali-Xllä, sitten se myy se eteenpäin ja toinen diileri, se saattaa mennä kymmenen dealerin kautta ja sit se tulee sulle jonakin 5 prosenttisenä ja siinä on suuri osa jotain kofeiinia. Mutta toivottavasti tässä oli tarpeeksi valittava, vali, valittava ja valistava pakkaus amfetamiinista. Mä oon tehnyt aikaisemmin tästä videon, tää oli nyt paljon valistavampi, toivottavasti pysykää nuoret erossa. On niin paljon vaihtoehtoja teilläkin jättää kaikki alkoholi pois, jättää kaikki lääkkeet pois teistä on mihin vaan, kun te jätätte nämä aineet pois. Mutta jos te otatte nämä aineet elämään, niin te, te otte jos, jossain vaiheessa, te olette kuin mä. Ja te tilitätte täällä vittu huumeista ja tälleen. Mutta mä toivon kaikille nyt oikein turvallista, kun nyt on tää korona-aika. Pysykää terveenä, riskiryhmäläiset, ottakaa asia vakavasti. Korona on vakava asia, se tulee pysymään pitkään täällä, se tulee tappamaan ihmisiä, mutta jotta ei menisi liian pitkäksi tämä video, rauhaa ja rakkautta, peace out!